Yrittäjä. Olet varmaan törmännyt sun kirjanpitäjän allekirjoituksen päätteessä semmonen kuin KLT. Mutta mitä se KLT tarkoittaa? KLT hän on taloushallintoalan arvostettu tutkinto, jonka järjestää Tili-instituuttisäätiö joka vuosi. Eli se on vuosittainen tutkintokoe, johon sitten opiskellaan erikseen omalla ajalla. Ja siinä on juridiikan osio ja sitten siinä on tämä taloushallinnon laskentatoimen osio. Eli silloin, jos kirjanpitäjä on 3 vuotta ollut työsuhteessa ja täyttää muut vaadittavat kriteerit siihen KLT-tutkinnon osallistumiseen, niin hän voi siihen osallistua. KLT-tutkinto osoittaa tietyn tasosta osaamista taloushallintoalalta. KLT-tutkinto itsessään hän ei ole sellainen, että no niin, nyt kun tällä on KLT, niin hän osaa kaiken. Ei, vaan KLT-tutkinnon suorittanut henkilö on ammattitaitoinen ja osaa suoriutua työtehtävästään peruskirjanpidon parissa. Tämän lisäksi KLT-tutkinnossa vaaditaan vuosittainen jatkokoulutus, eli jos sulla ei täyty tietty määrä koulutuspäiviä vuodessa, niin se KLT-tutkinto lopetetaan. Eli sitä täytyy jatkuvasti raportoida sinne, että se KLT-tutkintoa ylläpidetään, eli sitä sinun ammattipätevyyttäsi ylläpidetään. Tällä tiedolla eteenpäin.